Niin, postila kohini. Heti tulee tätä mainoslehtipaskaa ja luukusta. Olis vaan postilakko jatkunut, ne tulis tulla paskaa. Perstai huomenta vaan kaikki. Nyt lähdetään aamulenkille kauppaan. Hakemaan herkkuja. Täällä on ihan lämmin keli vielä, olisiko 4 lämmintä. Tuulee vaan. Tuulee. Nyt lähdetään hakemaan herkkuja viikonloppuun. No niin, kaupassa käyty ja ammutetaan toi vähäks aikaa. Tuli jäätelöä haettua, mutta en nostanut Ainoa. Aino oli mustan viikonlopun viikon tarjouksessa 3 rasiaa kympillä. Mutta ei Laslo ole niin tyhmä, että ostaa kallista Aino-jäätelöä vaikka on kuinka tarjouksessa. Sen verran oli rahaa, niin sai tollasen punaisen lenkin. Saa tehtyä vaikka Ranskan peruja ja siitä vähän lenkkipalaisia sekaan. Mutta jäätelöä piti hakea vähän. Pingviinin herkkutrio oli ja aika halpaa, oliko 1,67 €, muistanko oikein. Tämähän tulee paljon edullisemmaksi kuin Ainoa jäätelö, niin 4 pakettia. Nyt päästään viikonloppuna kunnolla herkuttelemaan. Ai ai. Parempi diili ostaa tällaisia kuin
Ainon jäätelöä. Sekin on hyvää. Kallista muovirasiaa. Turhaa niitä keräilee. Ja nyt on jäätelöä. Tää on aika edullista. Euro 60, oliko 7 senttiä. Kyllä näitä vähän enemmän saa kympillä kuin Ainon jäätelöä. Ehkä toi litran enemmän saa. Mutta nyt päästään viikonloppuna herkuttelemaan. Ei mulla muuta. Juokaa vaan sitä alkoholia viikonloppuna. Laslo herkuttelee. Nam nam.